Tervehdys rakkaat katselijat ja kuuntelijat. Se on Raksapodi tänään tiistaipäivä ja tänään me jutellaan työmaiden pelastajista. Raksapodi. Tervetuloa tänne Raksapodin pariin ja meillä pikkuhiljaa ruvetaan Nymanin kanssa oppimaan tätä tietotekniikkaa, että vaikka Nyman on pukeutunut mustaan tänään tällä kertaa, että en tiedä hävettääkö valmiiksi, mutta nyt ei tarvitse enää hävetä, nyt menee tämä jo sen verran hyvin. Tervetuloa Nyman. hirveä itseluottamus tällä merellä puolella, mutta sehän tietysti on synnyt näistä eikä missään tapauksessa opittua niin kuin itsellä. Mutta joillekin se menee näin päin pois. Tosiaan meillä on täällä ATK-systeemit valmiina ja aletaan pukkaan jaksoa pihalle. Meillä on tänään työmaiden pelastajista jakso ja tähän tarkoitetaan sitten asiakaspalvelua, miten iso yrityksen asiakaspalvelu rakentuu ja saadaan se toimii mahdollisimman hyvin. Ja tästä meillä on kertomassa sitten Pia Pirhonen, Saint-Gobainin asiakaspalvelujohtaja. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava, kun pääsit tänne messiin. Nimittäin tämä on myöskin semmoinen aihe ja ammattikunta siellä yritysten taustalla, mitä ei välttämättä ajattele mukaan, mutta se on kuitenkin todella tärkeässä asemassa siinä, kun me tuolla työmaalla sohelletaan menemään ja tarvitsisi saada materiaalia ja muuta, niin te olette niitä pelastajia sitten, ketkä hoitaa meille tavarat tontille. Ja mutta pureudutaan siihen asiakaspalvelun sisältöön myöskin myöhemmin, mutta mennään ensin sinuun. Miten olet päätynyt asiakaspalvelujohtajaksi ja minkälainen sun tavallaan historia on siihen, että olet päätynyt, rakennusalahan se on tietysti, kun on rakennustarvikevalmistajalla töissä, niin miten olet päätynyt tolle tontille, missä oot? Tosiaan jo yli 20 vuotta sitten päädyin Isoverin leipiin. Aloitin itse sieltä ihan asiakaspalvelun myyntisihteerin tehtävistä. Oli aika kätevää siinä naapurikylässä Hyvinkäällä. Oli maineikas villatehdas ja sinne asiakaspalveluun hakeuduin hommiin. Ja aika monta vuotta ehdin tekemään ihan sitä perusasiakaspalvelua ja asiakaspäällikön tehtäviä ja sitten 5 vuotta pääsin tekemään ihan näitä meidän virallisia ATK-hommia, kuten onneksi täälläkin on tapana sanoa. Eli tosiaan se meidän IT-puoli ja kaikki tähän tilaamiseen ja toimittamiseen liittyvät järjestelmät, niin oli 5 vuotta mun pääasiallinen homma sitten. Ja nyt 2 vuotta on ollut siinä asiakaspalvelun johtajana, eli Helsingin Pitäjänmäessä mulla on 25 hengen asiakaspalveluosasto ja hoidetaan kaikki Kyprokin, Isoverin, Weberin, Kryson tilauksiin ja toimituksiin ja laskutukseen liittyvät asiat sieltä. Eli käytännössä siis, tässähän tuli jo lueteltua ja isoja merkkejä, että kaikille rakentajille varmaan tuttuja merkkejä. Mutta sä lipsautit, että sä oot siis maanviljelijä myöskin. No kyllä, joo. Maatilallinen, miten se nyt me erotellaan? Tottahan sitä ihmisellä täytyy vapaa-ajalla olla vähän täytettä, ettei ihan käy liian hiljaiseksi. Niin... Tuo ei kuulosta ihan semmoista pikkutäytteeltä kuitenkaan. No pikkutäytteenä joo sen verran, että reilu 10 vuotta sitten ajattelin, että semmoinen olisi aika kiva homma, niin ihan menin ja ostin maatilan tuolta Hausjärveltä ja sitä ollaan sitten remontoitu pikkuhiljaa siitä eri tarkoituksiin ja pikkasen tehdään heinänviljelyä, kauranviljelyä sitten siinä sivuhommina. Ai itse. Ei tulisi ensimmäisenä itsellä mieleen kyllä. Yleensä tuommoinen maatilallisuus me monesti aika niin perintönä tuu sillä rasitteeksi. Joo, se oli siitä outo juttu kyllä tosiaan, että se ei mulla tullut verenperintönä, että oikeastaan tämä rakennushomma on mulla sitten verissä, eli tulen kirvesmies suvusta niin sanotusti, että kaikki 5 enoa oli joko kirvesmiehiä tai rakennusmestareita tai niiden yhdistelmiä ja pappani teki ihan itse kaikki sahatavarapuusta lähtien, eli mulla on paremminkin tämä rakentaminen verissä ja tämä maatilapuoli on sitten enemmänkin tätä mun omaa halua, niin pitää hevosia kotona ja kasvattaa Suomen hevosia ja puuhastella traktorilla ja pellolla ja sen sellaista. Ai itse. Se on vähän toisenlainen, kun itsellä on suvussa jonkin verran noita maatilallisia, totta kai moni on lopettanut, on sikalaa laitettu alas ja navettaa laitettu alas ja pikemminkin oman näkökantaa on sille, että se on ihan kivaa välillä mennä sinne jeesaamaan, mutta mä en lähtisi siihen. Tuossa aikaisemmin puhuttiin ihan hauskana knoppina, siis oli puhetta sihteeristä ja sihteeriopistoista ja kertoo myöskin niin aikojen muutoksesta ja ammattinimikkeiden muutoksista.
Eikö se ole siis sihteerinä ollut, vai miten sanoit? Joo, kyllä tosiaan, että ensimmäinen nimike täällä Saint-Gobainilla oli myyntisihteeri. Ja nyt tosiaan, kun ei enää palomieskään ole palomies ja työmaallakin on enää pelastajia, niin meillä on asiakaspalvelussa asiakaspalvelukoordinaattoreita, jotka sitten koordinoi tilaus- ja toimitusliikennettä, mutta itsellä oli vielä ilo ihan myyntisihteerin nimikkeellä päästä taloon sisään. En tiedä, miten nykyään on. Siis olen itse käynyt kauppaoppilaitoksen joskus merkonomilinja, ja sitten siellä oli toimistosihteerilinja. Eli erikseen, onkohan semmoista linjaa enää olemassa? Toimistoassistentti varmaan nykyään. Tai joku vastaava. Mutta no niin. Kyllähän niitä sihteereitä tarvitaan, tai tavallaan työnkuvaa, mitä se ennen piti sisällä, niin sehän ei ole varmaan muuttunut, että sitä tarvitaan, mutta kokeillaan saada sille vaan semmoinen ehkä kannustavampi nimike sitten. Ehkä. No joo. Miten lentoemäntä? Siinä on sitten Niin enemmänkin se on ehkä siitä, että... Ei niitä taida kyllä enää olla, että semmoinen pieni juttu. Mutta kansankielessähän se tietysti on. Toki on. Ja he itsekin puhuu. Niin oli ne emäntiä tai isäntiä, niin ne varmaan. Mutta eikö se miespuolinen ole sitten stuertti? Onko ne kaikki stuerttia? Miten se menee? Niin, en ole siihen tutustunut enempää, mutta se on just se kanssa yksi, että tulee ekana ammattina mieleen, missä sitten on tämmöinen. Mutta ei se niinku, aika rakennusalallakin on kuitenkin timpurit ja muurarit ja sitten apparit ja niin päin pois. Että aika monelle ammatille on valmiiksi olemassa semmoisia nimiä, Mutta kirvesmies. Niin, se on se silti niinku kyllä itse käytän sitä edelleen. Sitten päästään tuohon, sä vähän etukäteen sanoit just tuosta, että kuinka paljon näitä tehtaitakin on ja varastoja, että tällä hetkellä sul periaatteessa mistä niinku hoitaa, niin ymmärsikö mä oikein, että 8 tehdasta ja sitten vielä lisäksi 2 varastoa, että mitä sitten, mistä niinku hoitaa noita asioita, niin miten semmoinen määrä pysyy hallinnassa? No toivottavasti enimmäkseen pysyy, mutta onhan se totta kai haasteellista, että on 10 erilaista varastoa ja erilaista toimintaa, joista kuitenkin sitten sille meidän samalle asiakaskunnalle niitä tuotteita hoidellaan eteenpäin, niin eihän se aina ihan yksinkertaista olekaan, että kyllä se aika järjestelmällisyyttä vaatii, että se pysyy hallinnassa, että ollaan läsnä koko Suomessa ja toimitetaan Hangosta Utsjoelle tai Karikasniemelle, niin Suomi on iso maa ja onhan se haasteellista aina välillä. Ja asiakaspalvelu nimenomaan hoitaa niin kuin tilaukset, toimitukset ja laskutukset asiakkaille. Kyllä. Eli käytännössä ihan hyvä piikki tuli tavallaan myöskin tuossa aikaisemmin, kun juteltiin, niin myöskin siitä, että kun meillähän se tarkoittaa sitä, että kun meillä loppuu tavara työmaalla, niin sitten me tarvitaan sitä lisää ja mieluiten heti. Niin mitä sanoit tuossa, että onko totta, että ei sitä voi yhtään ennakoida? Kyllä sitä aina välillä pistää miettimään tosiaan sitä, että ihanko vallan tuli yllärinä, että tänä maanantai-aamuna oli tarkoitus pistää kipsilevyä seinään, mutta joskus mahtaa sitten näinkin siellä työmaalla käydä, että tulee arvaamattomia muutoksia, joihin me sitten koitetaan asiakaspalvelussa mahdollisimman nopeasti reagoida. Välillä pystytään nopeasti paikkaamaan, mutta välillähän se vaatii vähän voimistelua. Joo. Onko sulla Nyman osu niinku sydämeen toi niinku kommentti, että... Joo, kyllä mä voisin sanoa ihan suoraan, että paljon on vielä parannettavaa, että kyllähän tämä niin yrittäjänä oleminen on opettelua ja aina tulee uusia asioita, myöskin semmoisia, että mitä ei vaan opi, mutta se tietty ennakointi, se liittyy ihan vaikka siihen, että jos sulla on urakka käynnissä ja se käy 10 kertaa urakka aikana rautakaupassa, niin ei se välttämättä ole kovin tehokasta, vaan ihan lähtien ennakoinnista siitä, että mitä ostetaan kerralla. Mutta sitten kun on tuommoista tilaustavaraa, oli se eristettä tai mitä tahansa, että materiaalilaskenta on tietysti semmoinen, mikä vaikuttaa siihen, että missä on parannettavaa, tai jos laskee sillä vähän liian hilkulle tavarat, niin sitten huomaako sen sitten sinä päivänä, kun sitä asennetaan, että sitä on liian vähän, vai olisiko se mahdollista ikään kuin ennakoida, ettei sitten tule tyhjäkäyntiä ja kustannuksia, ja myöskin sitten menee hermot, kun sitä ei saakaan heti. Joo. Pahimmassa tapauksessa. Joskus se onnistuu sekin tietysti. Aika paljon meillä on asiakkaat nyt hyödyntäneet jo sitä, että näitä hankalampia kohteita keskustassa sun muuta, että sinne ei haluta sitä rekkaliikennettä, niin
isot rakennusliikkeet on ainakin hokannut jo se, että kannattaa ottaa yhdessä autossa ne kipsit ja villat, niin säästyy siltä ylimääräiseltä liikenteeltä ja ylimääräiseltä vastaanotolta, että jos väliseiniä tekee, niin siinähän ne tulee samassa kyydissä ja sehän meiltä onnistuu. Miten toi ikään kuin organisaationa toimii, siis mitäs kaikkea teidän alaisuuteen kuuluu, jos puhutaan vaikka siitä asiakaspalvelusta, niin minkälainen pompsit, kuinka iso porukka teitä hoitaa sitä siellä? Meillä on semmoinen 25 henkeä siinä asiakaspalvelussa tällä hetkellä, että meillä on pieni porukka, mikä hoitaa ihan niitä back-office-toiminnallisuuksia, hinnastoja ja sopimuksia ja laskutuksia. Ja sitten tämä meidän niin sanottu tilauspuoli on jaettu kahtia ja ollaan menty asiakas edellä, eli meillä on ryhmä, mikä hoitaa meidän jälleenmyyntiasiakkaita, eli rautakauppoja, se on niin kuin oma puolikkaansa, ja sitten toinen vähän isompi puolikas on näitä meidän erilaisia ammattirakentajia hoitavaa porukkaa, ja he hoitaa sitten rakennusliikkeitä ja talotehtaita, teollisia asiakkaita ja sen sellaisia asiakkaita, eli on haluttu niin kuin keskittyä sen asiakassegmentin mukaan jakamaan toi tehtäväkenttä. Jos olisi asiakaspalvelujohtaja, niin minkälainen työ sulla on siinä ikään kuin johtaa sitä? Mitä sä teet? Mitä se sun päivä on? Niin, se on silleen... Ruoskitko sä taustalla? Vastaan nätimisiin puheluun. No, se on myös semmoinen asia, että oishan sehän olisi yksi osa sitä asiakaspalvelua, on se, että se laatu on tasasta, mutta omien kokemuksieni mukaan sieltä myyntisihteeriajoilta, niin se ruoskiminen ei nyt ehkä ole se paras millä siihen päästään, vaan kyllä se on semmoinen niin kuin pitkäjänteinen kouluttaminen ja perehdyttäminen, mikä lisää sitten työntekijöiden sitä ammattitaitoa ja kykyä hoitaa niitä asiakkaiden puheluita ja vastata viesteihin. Itsehän mun työ on enemmän nykyään sellaista vähän niin sanotusti hallinnollista ja vähän enemmän ehkä sitten siellä taustalla ja piilossa, että tosiaan mä haluan, että ne mun asiakaspalvelijat voi elää tässä päivässä, tässä viikossa, auttaa niitä asioita, mitä tässä on juuri nyt käsillä. Ja heidän esihenkilöt, meidän päällikkötaso, niin mä haluan, että he ajattelee tätä 3 viikkoa, 3 kuukautta eteenpäin. Kun taas sit mun tehtävä täällä ihan niin kuin pinon päällimmäisenä tai alimmaisena, niin on ajatella vähän vielä pidemmälle tätä meidän toimintaa ja miten me halutaan muuttaa ja miten me halutaan sitten palvella asiakkaita ja huomataanko me kaikki heidän muuttuvat tarpeet. Paljon on muuttunut 20 vuodessa kuitenkin. Joo, minkälaista se oli silloin 20 vuotta sitten? Ollaanko menty parempaa suuntaan vai onko se niin? No varmaan tavallaan asiakkaiden ne perustarpeet, ne ei ole niin kauheasti muuttuneet. Mutta sitä myötä, kun sitten työmailla ehkä vähän porukankin rakenne muuttuu, että sinne tulee nuorempaa kaveria joukkoon, niin ehkä hieman niin kuin nämä sähköiset tilauskanavat, palvelukanavat, niin on pikkasen sitten tulleet enemmän niin kuin ajankohtaisiksi. Että kun aloittelin, niin silloin tosiaan se puhelin oli ihan se suosituin väline, että sieltä soiteltiin paljon ja vanhan liiton faksia käytettiin, että niille, ketä ei tiedä, niin kyseessä oli laite, joka sylkäisi paperin ulos semmoisena, kun se oli käsin kirjoitettu toisessa päässä. Ja meillä todellakin tuli tilauksia ja kotiinkutsuja ihan faksimasiinan kautta, joita silloin hoideltiin. Että nythän meillä on verkkokauppaa, palveluportaalia, on erilaisia tämmöisiä sähköisiä apukeinoja, mitä käytetään asiakaspalvelussa. Joo. Mutta vielä on perinteinen niin puhelin. Puhelin on edelleenkin suosittu. Se on auttamatta vaan edelleenkin se nopein. että onneksi on sitten semmoisia palvelukanavia, tai että voit katsoa toimituslinkin kautta tai sähköisestä verkkokaupasta, että mikä sen oman tilauksen status onkaan, mutta jos vaan päiväsaikaan se tarve tulee, niin puhelimellahan se selviää ihan niin kuin sekunneissa. Tätä on koetettu peräänkuuluttaakin tämän puhelun, siis merkitystä ja sitä että kätevyyttä. Jotenkin tuntuu, että nuori sukupolvi ei ylipäätään enää siis soittele, tai ylipäätään soittelu on vähentynyt siihen. Ja kuinka paljon aikaa menee hukkaan siihen työmaillakin, jossa vaan alat googlailee jotakin ja yrittää selvittää sitä, koska yleensä on ammattilaiset jossain päässä kuitenkin hyvin tavoitettavissa. Niin se on, minä ainakin osaan arvostaa sitä, mutta jotenkin tuntuu, että se on joskus aliarvostettua tai ehkä alihyödynnettyä se, että niin pitäisi vaan niin tarttua puhelimeen. Koska eihän nykynuoriso soita, eihän niille puhelin ole
Teille ei nuoret soittele, ehkä ihan niin teini-ikäiset on kännykkäsukupuoli, mutta tuli vaan mieleen ylipäätään, kun se kiinnitti huomiota siihen, että ei se ole enää puhelimen funktio, ole enää soittaminen nykyään. Se on ehkä meille kalkkiksille, sinutkin lasken siihen. Se on kyllä vastahan uutisissa tosiaan haastateltiin näitä alle 20 nuorisoa siitä, että he eivät enää vastaa puhelimeen ainakaan, jos se on tuntematon numero, että he ei niin kuin ihan aidosti he ei halua puhua vieraan henkilön kanssa. Että korkeintaan sitten niin, että he tarkistaa, kenelle se numero kuuluu ja saattaa soittaa takaisin, mutta absoluuttiseen vieraaseen puheluun ei enää vaan vastata. Se on ehdoton ei. Mutta se on tavallaan, kun olen oppinut puhumaan puhelimessa, niin auttaahan se ylipäätään niin sosiaalisessa tilanteessa, jos menet hakemaan töitä tai mitä tahansa, että sä osaat niin kommunikoida vieraiden ihmisten kanssa tai esitellä asiasi tarpeesi. Niin se on siinä mielessä ihan hyvä. Ellei sitten tuu sitten, kun sä soitat jonnekin, niin sulla on se 1,000,000 kysymyksen luurin painelun valikko siinä ensin, että millä asialla soititte, haluatko ruotsiksi vai suomeksi? Onko teillä semmoinen? Ei ole valikkoa, eikä ihan äkkiä ole kyllä tulossakaan, että kyllä mulla on kova usko siihen, että tosiaan meille lähinnä soittaa ammattiasiakkaat, yritysasiakkaat, niin kyllä he meille ihan asiasta soittelee ja kun he valitsee soittaa, niin he tarkoittaa, että he haluaa ihmiselle puhua, että kyllä se vielä, että meillä olisi tämmöinen niin kuin chattibotti tai numerohässäkkä siinä alussa, niin ei ole kyllä ihan mulla tässä ensisijaisissa suunnitelmissa sellaista sinne laittaakaan, että mieluummin ihmiseltä ihmiselle. Joo, ja sitten kyllä se niin kuin monessa jossain vakuutusyhtiö tai muuhun soittaa, niin se olisi vielä ihan ok, että liittyykö tämä, onko tapahtunut nyt vai haluatko ostaa vakuutukset tai onko sitten joku keskeeräinen käsittelyjuttu silleen, että joo, mutta sitten se, että monessa paikassa on mennyt niin ylihilse, että saattaa olla, että sä niin kuin näpyttelet 5 kertaa jotain ja että sä saat jonkun linjalla ja sitten se kuitenkin on väärä henkilö, joten en mä pysty nyt auttaa, että mä laitan sut uudestaan tuonne jonoon, että sieltä sitten näpyttelet niin näin noin, niin sit saatat saada jonkun ihmisen, joka pystyy auttamaan tähän ja monesti siellä työmaalla käytetään nykyään puhelinta paljon ja sitten siellä nopeasti googletellaan, että miten nyt tämä on tai missä vaiheessa tämä tilaus tai muuta vastaavaa, niin kyllä se siinä vaiheessa, kun se paska osuu tuulettimeen, niin ekana soitetaan sitten. Niin onko teidän puhelut keskimäärin niin mukavia vai onko ne aina jotain tulipaloja selvittelyä? No kyllähän niin kuin kaikki, sanoisinko, että ihan kaikki on pääsääntöisesti mukavia ja tosiaan niin kuin sanottuna, niin ammattiasiakaskuntakin, niin kun on ensin sen hetken ehkä huokassut siellä hätätilanteessa työmaalla, niin ymmärtää kyllä sen, että parhaiten sen avun paikalle sitten saa kuitenkin sillä, että hoitaa itse sen tilanteen jollain lailla asiallisesti, koska siinä kohtaa, kun se on mennyt jo mönkkäriin, niin se ei nyt sitten siitä sen niin kuin ärjymisestä kummene. Että kyllä se on niin kuin ennen kaikkea meidän päässä sitten, että selvitetään ja hoidetaan mahdollisimman nopeasti kuntoon. Että kyllä se niin kuin hyvin harvoin on semmoista ikävää puhelua sieltä löydy ollenkaan joukosta. Että kyllä se on niin kuin ennen kaikkea sitä, että ammattilainen pyytää apua ja ammattilainen auttaa toisessa päässä ja silleen se nopeiten selviää. Niin tuossa kuitenkin taitaa olla se ero verrattuna muihin niin kuin asiakaspalveluihin, koska tuossa on niin tarkka se kohderyhmä, niin kuin sanoit, että rakennusalan niin kuin ammattilaiset soittaa, niin just se, mä veikkaan, että kysymykset on varmaan aika pitkälti samanlaisia ja samanlaisia sattumuksia kuitenkin siellä käynyt. Ei välttämättä soiteta muuten vaan niin kuin haukkuaksi jotain tai ei olla niin kuin muuten vaan tyytyväisiä, vaan yleensä se, kun yrittäjä lähtee soittamaan, niin ei se halua jäädä sinne soitella muuten vaan käyttää aikaa. Ei, kyllä siellä aina on painavaa asiaa. Niin. Onko pelkona, että tekoäly korvaa asiakaspalvelut? Onko teillä mitään AI-työkaluja käytössä teidän asiakaspalvelussa? Meillä on sekä robotiikkaa että meillä on keinoälyä käytössä. Että kyllähän niin kuin molemmat on sitä nykyaikaa ja enenevässä määrin vielä. Eli ei varmaan niin ihmisrobotteja kuitenkaan. No ei meillä ihmisrobotteja ole. Meillä on ollut kyllä semmoinen neuvotteluhuonerobotti, mikä ei kyllä oikein ollut kauhean kätevä. Hän oli vähän huono rullailemaan paikasta toiseen, mutta ihan niitä ensimmäisiä ajatuksia oli tosiaan semmoista, että voitaisiin vaikka meidän
Sankopään pääkonttorin Pariisin kollegoiden kanssa asioida niin, että tosiaan tämmöinen iPad-robotti liukuu neuvottelutilaan ja siinä näytöllä näkyy sitten meidän Pariisin kollegan kasvot, kun hän osallistuu livenä siihen neuvottelutilassa pidettävään meetingiin, mutta aika monesti se robotti joutui sinne siivouskomeroon kuitenkin, eikä kukaan muistanutkaan avata sitä ovea sille robotille, niin se vähän jäi sitten siinä kohtaa pois, mutta tämän päivän robotit meillä auttaa tekemään myyntitilauksia, eli he osaa optisesti tunnistaa tilauslomakkeesta asiakkaan tietoja ja tuotetietoja ja osaa syöttää meidän järjestelmiin sen tilauksena ja tämän kaltaisia asioita meillä robotit tänään tekee, eli Alma on meillä sen robotin nimi ja hän on oikein kätevä työntekijä, todella hidas, mutta erittäin luotettava ja tekee myös yöaikaan kiltisti niitä hommia ilman eri korvausta. Ei tarvitse ruokaa, kun vähän virtaa vaan. Niin. Ei tarvitse kuunnella valitusta. Mutta on tuossa kun miettii, että kun näpytellään vaan silleen, että paperista vaan etsitään se, että mikä oli se osoite ja mikä oli se kelloaika, milloin halutaan joku tuote ja kuinka paljon ja mitä, niin onhan se on niin kuin tosi mekaanista kuitenkin. Ja sitten se, että tietenkin riippuu, että miten sitten asioilla aina tehdään, että annetaanko sitten enemmän aikaa selvittää taas muita sitten ihmisten vai just se korvataanko sillä, koska monesti sillä saadaan myös paljon hyvää aikaiseksi, että se, että oikeasti se fyysinen ihminen on siinä näpyttämässä tämmöisiä tilauskaavakkeita vaan eteenpäin, vai sitten just se, että vai pystyykö sitten ottaa päivässä muutama soito enemmän ja pelastaa muutaman niin kuin tilanteen taas, mitkä on niin kuin sen hetkisiä. Ehdottomasti, ja toki vaikka meillä niin kuin robotti tekeekin tilauksia, niin kyllä se vielä vaatii sen, että sen ihminen tarkistaa päälle. Että ihan niin hyvä se Alma ei vielä ole, että se ihan kaikkea pystyisi tunnistamaan. Ja koska siinä meidän robotissa ei tällä hetkellä ole sitä keinoälyä vielä, niin se ei varsinaisesti edes opi niistä omista virheistään, eli se saattaa vähän jäädä jumiin ja vähän toistaa sitä omaa virhettä. Että se vaatii sitten taas vähän ihmisen ohjausta siellä välissä, että se sitten ensi viikoksi olisi vähän parempi siinä hommassa. Mutta itse se keinoäly vielä sitten sen käyttöönotto meillä asiakaspalvelussa, niin se liittyy enemmän sitten siihen laadullisiin asioihin, eli kuinka pystyy vaikka suoraan auki kirjoittamaan juuri tulleen puhelun asiakkaalta, jotta on helppo varmistaa taas ne tuotteet ja määrät. Joskus se puhenopeus on niin nopea, että siitä ei saa kaikkia tuotteita kirjoitettua määriä ylös, niin se olisi hirveästi savolainen. Niin, jo. Meillä on savolaisia ja meillä on niitä kuuluisia porilaisia, että niihin välillä tarvii vähän apua, että tunnistaa kaikki, mitä siellä olikaan. Eli ymmärsinkö mä oikein, että jos mä soitan sinne ja luettelen ne materiaalit, mitä mä haluan ja mihin aikaan, niin se periaatteessa tekee puhelu aikana, kirjoittaa sulle siinä niin kuin tekstiin, kun olisi joku tekstitys niin kuin ohjelmassa. Vähän niin kuin ohjelmatekstitykseltä näyttää sitten se auki kirjoittaminen tai litterointi, minkä se tekee siinä sitten puhelun aikana. Tuo kuulostaa tavallaan niin kuin hyödylliseltä. Joo, ei tarvitse välttämättä luetella moneen kertaan niin kuin johonkin asiakaspalveluun. Samaan aikaan kirjoittaa sitä. Niin. Litterointia on kyllä. Niin kuin sä itse luet paperissa, sulla on ne läpi siihen, miten sä tarvitset. Niin sitten taas on monesti semmoisia tilanteita ollut, kun luetellut jollakin rautakaupan myyjälle, että tätä. Sitten, anteeksi, mikä se toka oli tämä, niin sitten loppujen lopuksi tulee kaksinkertaisesti jotain tuotetta ei tullutkaan. Joo, harva pystyy yhtä nopeasti kirjoittamaan, kun keskivertotilaaja pystyy luettelemaan asiaa niille niin selvä siinä kohtaa, mutta toisessa päässä ei aina ihan yhtä selvää. Että. Ja siinä ei tarvita kummonen nollavirhe sitten siihen, että sitten työmaalla tai siellä varastolla tai jossain muualla sitten noidutaan taas asiasta. Kuinka paljon semmoisia sitten tulee, että onko tämä tekoäly niin kuin vähentänyt tämmöisiä sitten sattumuksia? No tekoäly ei sinänsä niin kuin varmaan pysty ihan niitä perinteisiä koskaan niitä näppäilyvirheitä sitten poistamaan, että tosiaan se robotti osaa lukea aika hyvin numerot juuri niin kuin ne on siihen tilaukseen laitettu, mutta sitten taas aina kun siinä on ihminen kirjoittamassa niitä määriä, niin ainahan siinä voi niin kuin vähän numerot lipsahtaa yläriviltä, piti olla alariviltä, tai 0 sinne tai pilkku väärään paikkaan, tai ennen kaikkea voi neliöt muuttua vaikka lavoiksi, niin kyllähän siinä kaiken maista voi siis sattua sitten, kun niitä ihmiset käsin laittaa koneelle. Niin onneksi lähettämöt monesti auttaa sitten, että meillä on hyviä kavereita varastoilla, mitkä huomaa, että tämä näyttää nyt niin absurdilta, että ne saattaa soittaa perään, että nyt pitäisi tarkistaa tämä määrä.
Niin helpommin se tekoäly on varmaan valjastaa tuonne tuotantoon auttamaan tuotannossa tai missä tahansa semmoisessa mekaanisessa hommassa, ja kun että sitten siinä kun ollaan kontaktissa ihmisten kanssa, niin Joo. ehkä siihen on vielä matkaa, mutta ihan varmasti tulee. Kyllä se sieltä tulee, ja kyllä mä niin kuin näen monta semmoista kohtaa, missä siitä tulee olemaan apua, että pystyy tekemään lyhennelmiä puheesta ja voi etsiä tietokannasta valmiita vastauksia, että jos kysytään vaikka soveltuvia tuotteita johonkin kohtaan, niin siinä kohtaa, kun asiakas on kysynyt kysymyksen, niin keinoäly pystyy jo tuottamaan siihen vaikka meidän nettisivujen pohjalta 5 ehdotusta, mitä se löytää sieltä tietokannasta ihan muutamassa sekunnissa, että itse etsien sen tiedon löytäminen kestäisi paljon kauemmin kuin keinoälyn avulla. Oppaita selaa, nekin on aika Joo, paksuja. paksuja ja nivaskoja. Joo, kyllä meillä on semmoisia oppaita ja käsikirjoja, mitkä tosiaan on vähän tiiliskimen näköisiä ja kokoisia. Niin sitten myöskin se, että vaikka sä katsot joku tämmöisen kirjaisen läpi, vaikka Kyprokista, niin kyllä siinä se ei vaan se, että sä katsot kaikki sivut, sitten pitäisi vielä ymmärtää ne jokainen osa ja niiden käyttötarkoituksia. Ja sitten vielä monesti vielä rakentamisessa on me ollaan aika kekseliäitä kavereita siellä työmaalla viimeistään, tehdäänkö sitten oikein tai väärin, miten vaikka alkuperäisesti joku tuote on suunniteltu, mutta monesti eri kiinnikkeitä sitten käytetään monimuotoisesti myöskin toisenlaisiin tehtäviin. Että se ymmärrys kuitenkin, se on hankala saada, just niin kuin sä sanoit tämmöisen esimerkin, että pystyy koota muutama ja sitten ohjeistaa vaikka sinne sitten tuoteneuvontaa, että missä saa se kohdennetun. Tarviiko teille olla tuotteista kuinka hyvin perillä? Teilläkin on aika monen nippu kuitenkin tuotteita, että vaan onko se enemmän tuoteneuvonnan heiniä, että te otatte sitten valmiiksi pureskeltuja tilauksia vastaan? Kyllä me ehkä ollaan siinä vähän niin kuin välimaastossa, eli tosiaan kun meillä on asiakaspalvelu kuitenkin on jaettu jo valmiiksi näille segmenteille, niin meillä on aika paljon erityisosaamista siiloista, julkkareista, loivista katoista, että pystytään aika hyvin niitä perusasioita itse asiakkaalle auttamaan, että mitkä tuotteet mätsää yhteen ja puuttuuko tästä jotain, niin tarvitko tuulensuojateipit ja tämän tällaista, että kyllä tämä niin kuin perus tämmöinen neuvonta onnistuu ihan tässä meidän omassa väessä, että on ilo huomata, että meillä kuitenkin keskivertotyöuratkin on 6 vuoden paremmalla puolella. Eli meillä on vuosikausien kokemusta näistä tuotteista ja meidän asiakkaista. Mutta sitten jos puhutaan ihan niinku rakennevastuista, vaativista kysymyksistä, niin on sit se on helpottavaa kääntää se puhelu sinne tuoteneuvontaan ihan ammattineuvojille, jotta sitten tulee valittua ihan varmasti ne oikeat järjestelmät. Mikäs on yleisin kommellus sitten, mitä sattuu? Onko teillä mitään omassa rootelissa, mitä te aina teette, tai oletteko te oppinut virheistä? Ehkä kuljetuksia menee väärään osoitteeseen. Näin. No, äkikseltään kuvitella. Aina kuule kaikki maan ja taivaan väliltä on mahdollista, että saattaa jäädä se osoite muuttamatta ja rekallinen villa on tuolla Mannerheimintien päädyssä valtakunnallisen rakennusliikkeen pihassa ja ei ole mitenkään mahdoton asia, tai että se tuotemäärä nyt vähän kertaantuu tai sen sellaista, että vähän niin kuin kaikki kohdat, missä voi FIPan tehdä, niin on ehditty kyllä 20 vuoden aikana kokeilemaan. Mutta kuten sanottu, niin onneksi tämä nyt ei ole mitään aivokirurgiaa, että aika moni asia tästä hoituu sitten vaan sillä pikaisella korjausliikkeellä, että vahinko ei kuitenkaan yleensä ole sitten suuren suuri eikä kenenkään henki ole siitä kiinni. No. Tuossa aikaisemmin puhuttiin, sanot, että 2017 tapahtui jotakin. Mitäs silloin? No joo, se oli tosiaan 2017 päästiin Saint-Gobainilla mukaan myös tähän maailmanlaajuiseen kyberhyökkäyshässäkkään. Ja tosiaan siihen asti oltiin saatu hienosti rakennettua näitä meidän kaiken maailman järjestelmiä ja silmänräpäyksessä ne järjestelmät oli pois pelistä. Että oli kaikki meidän varastotiedot ja tilaukset, asiakastiedot katos, sähköpostit katos, kaikki katos. Eli se oli semmoinen todella hyvä niin sanottu tiimiytymisharjoitus, jossa me koko
koko firman väki päästiin osallistumaan, eli ihan aamulla oli tehtävänjako, että Kynttilävalossa. No kynttilävalossa suunnilleen, että kuka osaa ajaa autoa ja kuka osaa asentaa tietokoneita ja kuka osaa tehdä tukkimiehen kirjanpitoa ja valvoo ovella, että koneita tulee sisään ja ulos ja korjataan ja kuka lähtee viemään näihin meidän 10 toimipisteeseen mitäkin laitteita, että saatiin kuitenkin kohtuunopeasti meidän tilaus- ja toimitusketju ylös ja aika pienillä vahingoilla niin kuin työmaiden ja suhteen onneksi selvittiin. Totta kai se oli kyseessä maailmanlaajuinen kyperi, niin se taloudellinen kustannus oli kyllä tolkuton tietenkin myös Sankopäänille. Joo. Kauanko sitä kesti? Että pääsitkö nauttimaan sitä vaan muutama tunti vai menikö sinne? Niin kuin... Kyllä se oli helpostikin semmoinen, että me saatiin niin kuin ihan normaalit koneet ylös, niin otti yli viikon siinä. Okay. Ja kyllä niitä sitten siivottiin monta viikkoa vielä sen päällekin, että saatiin meidän kaikilta toimipisteiltä. Muistan itse hypänneeni junaan ja lähteneeni Ouluun silloin, kun oli vielä Oulun lentokenttäkin kiinni, niin jotta saatiin Ouluun apua, niin hyppäsin ihan perinteiseen junaan ja lähdin sinne Ouluun auttamaan meidän tehdasta ja lähettämöä sinne paikan päälle. Toi on varmaan ollut aika hyvä kokemus jälkeenpäin. Voi kuvitella, että siinä hetkessä se on ollut pikkusen enemmän ehkä turhauttava. Joo, kyllä se oli aika hurja tunne, että tavallaan kaikki ne, mitä sä kuvittelit pysyviksi ja hyviksi systeemeiksi, niin sitten niitä ei ollutkaan. Niin ja moni myöskin se oppi, että sitten kun palataan siinä kuitenkin 80-luvulle yhtäkkiä sormiin napsauttamalla, niin monelle se paperi ja kynä on täysin vieras. Niin kuin, että ei ole ikinä aikaisemmin tehnyt niin, tai sitten myöskin se tilausten saaminen perille, niin kaikki et sitten saat enää puhelinyhteydessä, kun osa varmaan kuitenkin semmoisia, että ne on enemmän tehokkaita sitä koneella hoitamaan ne asiat, vastaan niihin sähköposteihin ja järjestelmien kanssa sitten kaikki viedään pois. On se kyllä, että tänä päivänä itse asiassa, niin en kyllä tässä viime viikolla, kun koitin etsiä siitä konttorin kerroksesta kyniä, 10 kynää, niin en löytänyt 10 kynää. Että onneksi tiedän, että meillä yhdessä kerroksesta sit löytyy niitä kyniä vähän enemmänkin, mutta että ihan aidosti ei siinä tämänhetkisessä työssä niin perinteisiä kyniä ja vihkoja juuri ketään käytä. Musta vanhoissa toimistoissa oli aina konttoritarvikehuone, missä oli teipit ja nitojat ja patterit ja kynät ja muuta. Joo, kyllä niitä onneksi vielä jostain kaapista vähän löytyy, mutta ei enää joka kerroksesta. Nyt toikin taas itsellä työmaalla, no sitä tulee varmasti sitten muut sukupolvet nauttimaan vielä pitkään, mutta jos mä haluan muistaa jonkun lukeman tai materiaalit tai tollainen, niin mähän kirjoitan ne ylös. Ja mihin mä yleensä kirjoitan siihen, mikä ekana sattuu vastaan, niin kipsilevy tai sinne runkotolppaa tai muuhun vastaava, niin sitä sitten saa tulevat sukupolvet ihmetellä, että mitäs laskutoimituksia täällä on. Ja sitten siellä myöskin kun saa puhelimessa, että minne pitää soittaa, no mihin se sitten kirjoittaa sinne, niin. On se on aina seinä tai joku lattia tai maalipurkikansi, ja sitten jos muistaa, niin ottaa sitä valokuvaa. Niin. Se on sitä nykyaikaa. Se on sitä nykyaikaa. Tekoäly hoitaa sen minun kohdallani. Niin, ja sitten sen jälkeen taas puhelimesta, kun ei löydä mitenkään muuten sitä, mikä se numero on, niin sitten kun on laittanut siihen vaikka, että laastit kirjoittanut siihen viereen, niin sitten onneksi puhelimessa on sen verran tekoälyä, että sitten kun sä kirjoitat laastit siihen hakuun, niin se löytää sen sun tekstiä ja se puhelinnumero, minkä sä oot siihen kirjoittanut, kunhan se on vaan tarpeeksi selvä. No se. Sama se just se kuitit ja tämmöiset, jos sä kuvaat, niin et se mitenkään löydä sieltä itselläkin, tai täällä on joku 60 vai 70 000 valokuvaa ja videopuhelimessa, niin sieltä ei oikein muuten löydä, kun kaikki varmasti tosi tärkeitä. Mutta kun ei jaksa lähteä sitä perkaamaan. Me jätetään siinä mahtava digitaalinen perintö meidän jälkipolville. Ennen sai aina Hukin valokuvakansio, niin nyt siellä on semmoinen kova levy, missä on 85 000 valokuvaa. Nekin on nykyään pilvessä. Siinä se sun. Just sanoa, että ei kai kukaan nyt mitään kovalevyjä enää käytä. Niin, no kertoo taas minusta paljon. Mihinkäs on minkälainen olisi semmoinen unelmien asiakaspalvelu? Mihin teillä on menossa tai mikä sulla on se visio, miten sä haluat kehittää tehdä paremmaksi? Onko se pallo enemmän meillä urakoitsijoilla, että alkaa ennakoivampia? No en minä tiedä, kuinka se nyt siitä kauhean äkkiä muuttuisi, jos ei se 20 vuodessa ihan hirveästi ole muuttunut kuitenkaan. Että kyllä mä itse vaan haluaisin entistä enemmän, että
pystyisi olemaan niin kuin enemmän läsnä niissä tilanteissa, kun oikeasti tarvitaan sitä ihmistä siellä asiakaspalvelijana, ja sitten siinä rinnalla tietenkin sitten niitä kohtia, missä se ihmisen sormenjälki ei ole niin tärkeä, niin saisi vielä enemmän vaan niin kuin automatisoitua sinne taustalle. Niin uskon itse, että se työ on mielekkäämpää silloin, kun sen saa käyttää niin kuin ihmisiin, eikä niinkään siihen mekaaniseen tietotyöhön. Että kyllä se vaan on se tulevaisuus. Ja toivotaan, että nämä työkalut, mitä täältä nyt tulee, niin kaikki sitten omalta osaltaan sitä asiaa auttaa. Ja ehkä joku näistä työkaluista tulee sinne työmaallekin vielä vähän auttamaan ja kertoo vaikka sitten, että kuinka paljon siinä tilaajakin jo säästää, kun pikkasen ennakoi edemmälle, niin siinä kuljetuskustannuksien ja ajankäytön kautta, koska aika on rahaa. Niin, mutta eikö se, mitä sanoit, että 20 vuodessa ihmiset ei ole oppinut sitä soittamaan etukäteen, kun se tavara loppuu, ja vasta siinä vaiheessa soitetaan, että se on loppunut jo. Joo, se on yleensä kun pussin pohja paistaa tai se on ihan tasan tarkkaan loppu just nyt, niin saattaa tulla sitten niitä kiireitä, että koitetaan niitä parhaamme mukaan hoitaa. No, me ollaan ihmisiä. Niin. Mites, yksi me ollaan tässä tänä kautena varmasti tulevissa kausissa myöskin puhutaan paljon tuosta ympäristöasioista, on se hiilijalanjälkeä tai sitten päästöt ja muut vastaavat, ja nehän siis, se on niin laaja käsite ja se on varsinkin meille rakentajille, se on aika hebreaa, niin kuinka paljon teidän pitää tietää sitä, kuinka paljon teillä koulutetaan siihen, koska jos me Nymanin kanssa mennään jollekin asiakkaan luokse ja asiakas sanoo jotain, että hän haluaa, että tässä on niinku, tämä remontti tehdään, ettei tule päästöjä, niin mehän menee heti sormi suuhun. Ja tarkoittiko se, että ei saa pierasta? Niin, että me ollaan, että mitä kamoja edes me voidaan käyttää, niin siis mihin se menee. Ei me ruveta siellä Googlesta etsimään yksittäisiä tuotteita, niin sehän sitten taipuu taas teille päin, niin kyllä minkä verran se on tuonut teille, niin kuin koulutetaanko ja mitä muutoksia se tuo? Niin pitkälle kuin mä oikeastaan muistan tässä nyt sitten taaksepäin, niin meillä on vastuullisuusperehdytys ollut aina osana, kun taloon tulee sisään, ja jatkuvat vastuullisuusinfot, SUSTIS-tiedotteet ja vastaavat. Meillä on todella mikä on SUS-tiedote? Sustainability, eli tämä vastuullisuusasia, niin sanottu tämä SUSTIS on nyt sitten tätä slangia vähän, että nämä asiat on koko ajan framilla. Ne tulee meillä tuolta konsernitasolta lähtien ja valuu tänne maihin. Ja paljonhan meillä niin kuin kiinteistöjen tilaajat ja ylläpitäjät, rakennuttajat, niin on näistä kiinnostuneita. Varmaan osa siitä on sitten sitä, että ehkä saa mahdollisesti vähän enemmän jotain apurahoja sun muita sitten tähän rakentamiseenkin, jos on tietyllä lailla sertifioituja rakennuksia, mutta kaikki nämä asiat on kyllä semmoisia, mistä puhutaan paljon ja ne kiinnostaa paljon ja varmasti tulevaisuudessa vielä enemmän. Että kyllä nämä on meille kaikille niin kuin tuttuja asioita, ketä meidän talossa töissä on ja enenevässä määrin. Ja ei ehkä se metaanikaasu niinkään paljon, mutta kyllä tämä hiilijalanjälki juttu vaan sekä siinä itse tuotteessa että niissä kuljetuksissa, niin kyllä niitä tullaan vielä aika hartaasti laskemaan ihan per kohde. On varmaan, ja sitten voisi kuvitella, että tulevaisuudessa varsinkin tuo kuljetuspuoli on semmoinen, että mikä jännä seurata, että mihin se ajautuu sitten, että ja kuinka paljon sitä ohjaillaan sitten valtion tasolta tai muualta, että milloin pakotetaan taas vaikka kuljetusliikkeet siirtymään biopolttoaineisiin tai sähköön tai mihin tahansa, että kaikki asiat ei ole omissa käsissä. Joo. Mutta että se ohjaa kehitystä varmaan niin isosti ja jännä katsoa, että mikä on se, milloin se realisoituu sitten niin tai jalkautuu sitten, että tulee rajoituksia tai mitä tahansa siihen, että sitten on pakko siirtyä vaikka itsekin sähköautoon, että pääsee keskustaan töihin. Niin, Joo. mutta tämä on myös yksi sellainen, mitä niin kuin on aikaisemminkin nostettu, että se, että kun se tulee sieltä rakennushankkeiden ryhtyviltä, just, että siellä on jotkut vaikka määritteet, että tämä projekti saa EU-rahaa tämän verran, että tässä nämä pitää niin kuin täyttyä, niin nehän on perkele siellä tarjouspyynneissä. Nehän tulee sinne niin kuin mies- ja hiase tasolle sitten niin kuin ne erilaiset litterat, että mihin pitää, niin kuin, miten ne pitää olla niin kuin kerrottu ja esitelty ja mitä tuotteet niin kuin käyttää. Että sehän se, kun ne ihmiset, jotka ei sitä hirveästi ymmärrä, niin joutuu sitten asioimaan niiden kanssa, että se on kyllä miten odottaa mielenkiinnosta tulevaisuudessa, mitä ehkä tapahtuu. Kyllä se on silleen, että
se tulee enenevässä määrin ja on silleen välttämätöntä, että meiltäkin löytyy se vähän hiilisempi kipsilevy, löytyy se klimalevy ja samoin sitten villapuolelta niin rupeaa löytymään myös sitä carbon low, vähän hiilisempää eristettä, että jo kaikkialta mahdollisista paikoistahan sitä koitetaan laskea alaspäin. Ja tosiaan sitten se häntä on tietenkin sitten se kuljettaminen työmaalle ja ajatus sit siitä, että onko se tuote alun perin kuljetettu Suomeen myös jostain muualta vai onko se valmistettu kotimaassa. Että sehän tekee ison osan siitä, että kuinka pitkälle se laskenta menee, onko se tuote oikeasti valmistettu kotimaassa vai tuotu jostain Keski-Euroopasta. Sillä on hirveän iso merkitys. Niin ja miten se uudelleenkäyttö, se oli myös rakennuslaissa nyt se muutoksessa, että miten pystyy rakennusmateriaaleja uusio käyttää, niin se kanssa tulee niinku vaikuttaa totta kai se, että miten se sitten konkretisoituu, miten se lasketaan tulevaisuudessa, siinäkin laskurit vähän auki, mutta siihen tulee tämä, että rakennusmateriaaleissa tullaan entistä enemmän suosimaan niitä, joita pystyy niinku uusio käyttämään. No kipsilevy on hyvä esimerkki, kun ollaan Nymanin kanssa käyty siellä tehtaassa pyörimässä, että 20% silloin uusio käytettiin sitä ja sanottiin, että pitäisi saada enemmän, että mitä oliko se 80% voisi laittaa kierrätyskipsiin, mutta se oli kuitenkin ihan järjetön määrä, mitä tätä voisi kierrättää, jos vaan ihmiset kierrättäisi. On ja onhan ne vuoret aika vaikuttavia, kun katsoo siinä tehtaan pihalla, että kyllähän sitä tavaraa kiertää paljon. Ja lasivillassa tietenkin on aina hyvä muistaa se, että sehän on kaikki juodut viinipullot on tämänkin asian hyväksi, ei niinkään ne oluet, mutta ne viinipullot on tämän asian hyväksi, että se kierrätyslasin osuushan on melkoinen. Ja Suomessa se kierto on aika hyvää, että kannattaa viedä pullot takaisin kauppaan. Parhaan me ollaan yritetty ja yritetään. Pitäisikö me olla kanssa lähetyksessäkin suoraan? Niin. Osallistua tähän kampanjaan. Talkoisiin. Voitaisiin saada parempia jaksojakin, tai ainakin, Erilaisia. no joo, en tiedä, erilaisia ehkä. Erilaisia. Mikkohan on semmoisessa syntymähumalassa aina, kun se on aina aamuisin väsynyt, niin se kuulostaa ihan känniseltä. Niin. Mutta ei puhuta siitä nyt. Jaa, alkaisiko meillä onko jotain, mitä haluat vielä kertoa? No, mitäköhän tässä vielä voisi tähän kertoa muuta kuin, että on tosi mielenkiintoista päästä mukaan tämmöiseen ja kiitos, että otitte myös meiltä täältä taustalta väkeä kertomaan, että mitä se on sitten se työ siellä toimia yhdyslinkkinä työmaiden ja myynnin ja tuotantojen välillä, että Tämä on mukava päästä mukaan. Hyvä nosto toi, koska se on niin laaja käsite rakennusala, tai se, että miten se perhe muodostuu siihen ympärille, että se on itse, jos se on sen ruuvinvääntimen ja puupalan kanssa työmaalla, niin minkälainen maailma sen ympärille kietoutuu ja minkälaisia erilaisia ammatteja sillä taustalla on ja toimijoita ja ketkä tavallaan, kun se kaikki homma toimii, niin sitten se työmaakin toimii. Niin mun mielestä erittäin hyvä linkki sinne. Työmaan pelastajista nyt ollaan kuunneltu jakson verran ja mun mielestä saatiin aika hyvä otanta siihen, että miten se työmaa pelastetaan ja minkälainen härdelli sillä taustalla pyörii. Niin, ehkä me tulevaisuudessa opetellaan Nymanin kanssa laskea ne materiaalit soittamaan ennen kuin ne loppuu. Uuden vuoden lupauksia voidaan tehdä. Yritetään parhaan. Kyllä. Kiitos vierailusta. Oli oikein hyvä hetki elämässä, niin me jatketaan tästä eteenpäin ja mehän nähdään sitten taas ensi viikolla. Kiitos sen Kopainen, se on moro. Moro. Raksapodi.